täällä City-varastossa Vantaalla. Ja mulla on yksi sellainen huone, joka on ihan täynnä tavaraa. Mun toinen poikani on lavastaja ja se on tuonut sinne pöytää ja siellä on erinäköistä matkalaukkoa. Okei, siinä on tullut sellainen varastohuone, mutta mä halusin sitten huoneen ja siksi mä vuokrasin täältä City-varastosta tämmöisen pienen varaston, jonne mahtuu aivan loistavasti. Tänne mahtuu pöydät, tänne mahtuu kaikkia niitä matkalaukkuja, erinäköistä hyllyä. Ei muuta kuin City-varasto on Vantaalle ja tavaraa tuomaan. Loistopaikka. Moi!